Näinkin arvokkaan oven kun hankkii tai hankittiin, niin onhan se aika juhlava tunne, kun se on siinä paikalla ja toimii moitteettomasti ja on juuri sellainen kuin haluttiinkin. Eli tämä taloyhtiö on siis vuonna 1966 rakennettu ja tässä on kaiken kaikkiaan 13 ovea, joista 3 etuovea on siis tammisia ja muut ovat sitten mäntyovia. Kaikki puustamme teki ihan alkuperäisen mallin mukaan. Homma lähti liikkeelle sillä lailla, että soitin puustamolle ja siellä oltiin hyvin innokkaana ottamassa tätä meidän visiota vastaan, eli haluttiin todellakin nämä 66-malliset ovet toteuttaa. Ja tämä eteni ihan soittelemalla, puolin ja toisin lähetin valokuvia ja he ilmoittivat, että kyllä he pystyvät tekemään tällaiset ovet. Eli nämä ovet asennettiin siis todellakin yhdessä päivässä. Meillä on ne 3 huoneistoa, niin se oli 3 päivän homma. Varsinainen viimeistelytyö otettiin sitten myöhemmin, eli nämä kynnyspellit kun mitattiin ja saatiin ne oikeaan mittoihin, niin sitten tilattiin ja ne asennettiin sitten jälkeenpäin. Kesän parhaat miehet oli puustamolla asentamassa, että oli tämmöinen kauhean 3 miehen porukka ja he todellakin toimivat niin, että siinä purkivat ja saman tien yksi siivosi ja sitten kun ovi oli poissa, niin se oli simsalabim paikalla takaisin uusi ovi. Että se oli kyllä hyvin reipasta ja hyvin suosioivat paikat ja toimivat kyllä täysin moitteettomasti. Ja nämä ovet oli meidän mielestä semmoinen niin kuin se, mikä tekee tästä jotakin, että on niin kuin juhlava sisäänkäynti ja on se erittäin laadukasta, hyvää kotimaista työtä.